Ei voida tappaa. Rauhoitus. Mut sitten kun mä oon tän tehtävän tehnyt, niin mä en kyllä jaksa tehdä näitä agensi tehtäviä. Silloin kun näissä oli tuplarahat, mä olin silleen, että joo, mä pelaan 3 tuntia GTA, että mä saan rahaa tähän peliin, mutta niin mä en vaan jaksa tehdä näitä, kun mä oon... Ja Raiku, vaan muuten muistaaks sä sen, että tässä ei tarvi vaan rämpyttää X, kun sä voit vaan sprintata silleen niin kuin painamalla X, ja sen pystyy laittaa kai vitosellakin sieltä settingseistä. Mutta se on paljon kätevämpää nyt, kun ei tarvi rämpyttää. Voi vaan painaa X:ää pohjaa, niin se juoksee. Joo, mulle jos se kyllä päälläkään, että... Onko se tää controls vai? Joo, control, ja siinä on sprint, joku juttu. Pitäis lukea siinä. Ja mitä? Siis sulle ei näy sitä sprint-juttua. Ei ku sä et oo onlineis, sen takia. Sun pitää olla onlineis, GTA onlineis silleen. Niin tietysti. joo, se ei toimi vissiin niinku story modes ollenkaan. Ei story modes, se on vaan. 2. Mikä se oli se toinen? Oliko se 12? Mä voisin nyt laittaa sen päälle se vitsin se. Joo, tuolla sprint. Juu. Joo, ja sitten hold, se on hold. Kato koko laitekin, jos sitten kun oot laittanut sen päälle. Oho! Nyt on paljon kätevämpää, kun ei tarvi tota rämpätä, kun voi vaan painaa pohjaa. Mulla on muuten yhtään aseitakaan tässä. Raikuva sun taksi on täällä. Taksisi saapui. Aha. Jos sä kosket sillä vasaralla kuule yhtään, niin sulle ei käy kuule hyvin. Oo, ja heti ensimmäinen asia, mitä mä tein, niin mä törmään. Siis mikä auto tää oikein on? Eikö sä tiedä tätä? Tää on tää sukellusvene. Ei vitsi, no sun kädet. Tadadaan. Oh, joo, ei se. No niin, nyt mä etin geokätkön tässä, kun tässä alueella on geokätkö. Missä sinä olet? Missä poika on? Tule isilleen. Ui saa! Tää nainen vaan chillaa tässä niinku... Raikuvassa, voit vaikka ajaa sillä välin tällä, jos sä haluut. Joo, mä ajan tän veteen. Äkkiä. Ei siihen. Mitä? Anteeksi, mitä? No niin, mene. Mistä me saatiin kytää perään? Sä pystyt puustaan veden alla. Mistä me saatiin kytää? No kun mulla oli kytä perään. No niin, kiitti. Mäkin sain kytät perään. Me maalle. Ei toi helikopteri tuskin löydy. Älä näyttäydy perhana, unomii perhana. Nyt se löysi. Just kun toi hemmetin kivi pilaskaan. Tää tuntuu siltä, että me pelattais heistii tällä hetkellä. Ja tää on oikeesti oikein kätevä, kun tällä pystyy mennä veden allakin. Nyt sitten kun painaa pohjaa sitä, no niin. Oota vaihdetaan, mä tuun ajaa. Joo. Molemmat ovet ylhäällä. Siis anteeks, mikä? Rankki vai? Mitä? Katso, puhala. Tuolla oli tommonen signal jammeri. Täällä mapissa on niitä vitsin signal jammereita, mitä voi tuhota. Jos sä tuhot niitä 50, niin sitten sä saat jotain. Mä oon tuhonnut 14 niitä. Välillä mä ihmetellyt. Miksi tarkettaa nää mislet johki niistä? Mä valitsin, että joo, tässä on signal jammerikin tarketta sitten sitä johki.